Ciao, meikäläinöitsijä, tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Pelaillaan Mindplexissä yksin tällä kertaa. Kittinä toimii Knight mapissa Primal, ja toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos tykkäätte, ettekä tykkäsit, jatkaa kanavassa, ette jos te vielä tehnyt. Ja oikeasti arvostan jokaista tilaajaa ja tykkääjää, koska mennään tonne, ja koska siis ne motivoi mua tosi paljon tekemään lisää kontenttia. Itse asiassa me ei mennäkään sinne, me mennään tonne päin, mutta siis tota noin. Se on tosi tärkeää, jos ihmiset oikeasti tykkäilee näistä videoista ja laittaa likeä ja yms. Ja mä saan paljon tykkäyksiä. Jee. Se on tärkeää. Tänne sun taisi ollut hyvä mennä, jos olisi ollut ase. Joten me otetaan tästä chestistä ase meille. Ja piästään kaikki kohtoja, ketkä tulee mun vastaan. Mä luulin, että mun selkää tuli joku. Ainakin siltä se näyttää ollut. No. Mennään tänne ja tapetaan toi, koska me tarvitaan siltä tarkalleen ottaen ei mitään. Jos ei sillä kivimiakkaa tai mitään oo. Mut leveli vaan. Oo, sillä on kivimiakka! Okei. Okay. Se oli noin hyvä pelaaja. Rekti 0,5 HP-lol. Joo, hei, toivottavasti oikeasti tykkäätte näistä videoista, koska mä käytän näiden kuvaamiseen tosi paljon aikaa ja vaivaa ja rahaa. Mä ostin just kuulokkeet. Näitä videoita varten lähdin. Kyllä mä niinku silleen yhden itteenikin, että tykkään kuunnella sitten näitä Minecraftin ääniä hyvin hyvällä äänlaadulla ja pff, niin. Minecraftin äänet suunnilleen on sitä, että Jesse narahtelee ja kuuluu askeleet. Mutta you got my point. Lähinnä tää mikrofoni. Joten toivottavasti oikeesti tykkäilette näistä ja joo. En mä tiedä. Hei! Noni, me voidaan nyt enchantata meidän kivimiakka ja toivoa, että me saadaan sharpness 1 nättiä. Saatiinko? Joo. Ja 64 blokkia on lähin. Missä suunnassa? Täällä suunnassa. Se on tuolla, me nähtiin se jo. Hyvä. Sitten mennään pieksessä. Mä puuttuu 1,5 HP. Ei paha. Kyllä me saadaan se alas, jos me yritetään. Hei, sillä on... Onks sillä Iron House? Ei, sillä ei housu ollenkaan. XC. Lol. Ouhuu, arroveita. Chestplate! Miksi sillä ei ole sitä päällä? En osaa sanoa. Hei, missä on jätkä? Missä on jätkä? Missä on jätkä? Mä en tykkää tästä. Missä on jätkä? Siellä. Mulla kun käytät kittisi jo ennen fightia. Siis hän. Lol. Semi easy. Ois ollut vielä easempi, jos ei olisi FPS ollut näin pieni, mutta joo. Naisuu. Meillä on enää pari pelaajaa täällä elossa. Minun lisäkseni. Toivottavasti me voitetaan tää peli. Koska, miksei? Se olisi tosi hyvä voittaa tää peli, koska mä tykkään voittaa pelejä. Ja niin. Ja. Hei, mennään tonne ylös ja enchantataan meidän Bovinderus ja vaikka housut. Ja chestplate ja kengät ja kypärä. En tiedä, enchantataan vaan kaikki. Au. Noniin, sitten kohta 3, 2, 1. Turn. Lol. Semi-easy taas. Miks kaikki on näin semi-easyä tänään? Kaikki on vaan sellaisella fiiliksellä, vois kuolla etsille tänään, mitä kuuluu? Nei, en mä usko. Mä usko, että se oikeesti yritti. Joka on sinänsä surullista, koska jos oikeesti yrittää kuolee mulle, niin se on vaan surullista. No ei, mä luokittelen itseasiassa itteni vaan vähän keskivertoa paremmaksi PvP-täjäksi. Ja tota, niinku
oikeasti, jos otetaan niinku kaikki maailman ihmiset mua vastaan, niin kyllä mä niinku ehkä puolet voittaisin. Koska... No joo, toi olisi olla hyvä, jos olisi noin tota... Project on Brot 1, nice. Mutta tota, niin, jos otettais kaikki maailman ihmiset mua vastaan, niin mä saattaisin voittaa puolet ainakin, koska... Niinku, on silleen hyvä, jos mä kuvaan. Jos mulla on 60 fps, niin mä oikeesti rektaan ihan kunnolla välillä. Niinku... Pelattiin esim. Tän just Juhonkaan hetki sitten. Me pelattiin 9 peliä. Me mentiin Mindplexiin, pelattiin 1 PvP täällä. Tai niinku, me pelattiin 1v1 ja Hypixelissä 9 ja 1 täällä. Ja hän voitti täällä, koska mä en tykkää tän niinku... Tän serverin siitä knockbackista ja se oli niin ahas tila, niin se vähän kusi. Mutta... Mä voitin ne kaikki muut. Tässä on muuten just Juho. Mä oikeesti rektaan tätä yleensä. Hei, come on, ei sulla ole lovit. Vaittaa nyt. Haluut kummiskin. Kunhan ei paljon povia. Kunhan ei paljon povia. Au. GG, se oli aika easy. Toivottavasti tykkäsitte tämän päivän videosta. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäsitte tilkkoon kanava. Mulla ei ollut tälle videolle muuta, joten se olisi seuraava video asti. Ciao!